kahvia. Kello on kohta 1. Aamulla pääsin töistä, niin ei ollut mitään kiirettä. Pojat on ollut kennelyskan takia vähän sen niin metsästyskielossa. Nyt käyhän torstaipäivähän nyt, niin mennään tuonne. Ja tästä puskasta lähti sunnuntaina, kun linkosin tämän tien, niin lähti niin jänis tuosta noin. Ja tuolta on lähtenyt, menin tämän pellon laijaa hiihän. Ja me tullaan sitten lauantaina tullaan Tapion kanssa tähän mettälle. Ja hiihän sitten samalla tuon ylöskäsin niin jälkiä, niin sitten on passitusjälkiä tavallaan hiihetty. Huomenna se ehkä saattaa mennä plussan puolelle. Nyt on ehkä astepakkasta ja tullaan vaan helvetisti virtaa. Koska me käytti sillä näyttelyssä, ei ole paljon sen jälkeen lenkiseltä näyttelyn jälkeen. No, me menen tietämyyten tuonne pysäkkitielle ja hiihän tuota mettäsarkaan, jos tuosta lähtee ja niin. Katso, pääsee kampumaan. Ja sitten Adolfia kahlautta. No niin, lähdetäänpä hiihtämään. Ja Kainuun prikaation alla. Ja tietenkin valametti. Siinäkin on jäljet noussut tuolla yläpuolella. Yläpuolella varmasti on enemmän jäniksiä, mutta minäpä kiertelen tämän se kun läpi. Oli tässä ketujäljekin. Ja viimein on satanut se tuuman perään. Vähän rapeat lunta. Sunnuntaina kun linkosin, niin tuolta se todennäköisesti ja tästä se veti jänistä, sitä veti yli. Nyt minä menen tarkoituksella tuolta, niin päästään tuulaa alapuolelta. Ja herra veti tortut minulle. Kainuun prikaatin sukset jäätään tuosta pitokohdasta. Se on aika lähellä nollaa sitten. Nämä ei pakkasella jäätä, mutta suojakelin puolella. Tässä on vähän tämmöistä tiheämpää kuusikkoa. Niin tuolla se voi pykätä se jänis maata tuolla kuusenolla jossakin. No sitten se kettu mennyt kanssa. Mulla on haaska siinä omalla pihalla, mutta niin se on käynyt kuin parina yönä siinä. Ja riistakamerakin mulla on siinä kuvaamassa, että näkisi, että mihin aikaan se kulkee, mutta ei se oikein toimi. Ei sitä vaikuttanut lähtevään ainakaan koirasäkön. No täällä on kato kuivaa heinää, niin siihen mä laittan täällä näitä jäniksiä, mutta onhan täällä ruokaakin muutakin pajua ja mitä se kaikkea nyt syöpi. No niin, tässä tullaan aukealla, mihin tätä aukealla laitetaan tuonne. Tuonne. Ja sieltä menee sähkölinja, nousen sitten tuohon rajaan tiehen ja tulen takaisin sitten rajaan. Tuonne sähkölinjaan tuonne, että siihen tulee niin kaksi kertaa hiihetty latu, niin siinä voi pystyä passittaa sitä. Tuostahan mennä se kelkan jälki, tuosta auton kohdalta mennä ylös. Sitä voi pitää. Mikähän siellä kiinnostaa kolkukaivaa? On tuoreita ketun jälkiä ja jäniksen jälkiä. Viimeylisiä mennä. Etelätuksella Anna Adolfin meneellä, että ei ole mikään peesari. Mapa on vain umpihanki. Siinäkin näkyy, että jänikset syöneet. Tuolta tullaan ja nähdään tätä nyt. Sitä pellon laitaa sähkölinjalle. Sieltä ei tehdä sitä junaa tulossa. Tyhjä puutavarajuna. Siinä näkyy, että pajua se on syönyt. Siinä on aika paljon ihmeellistä ja parempaa jälkeäkin, mitä se on käynyt syömässä. Noniin, jatka. Noniin, mennään. Kohtalahan tuossa auto. No niin, menne. Siinäkin on viimeinen jälkeen. Ja näkyy, että latvat syyty. Joo, meillä on puolisen tuntia mennyt puoli kaksi kelloa. Ei sitten ole ainakaan näyttänyt, millä ei nähnyt, että olisi lähtenyt. Ja me ollaan nyt tultu tähän näin. Ja tässä on tämä sähkölinja, joka meni rajavartiosta ja taisi mennä vankilan aikanakin. Me kerään tuolta pellon kautta ja lauantaina kun me tullaan, niin me ensin passitetaan tämä Mika tuo hätistelen täältä jänikset täältä pellon laitaan ja Tapio saapi kävellä sitten tuolta kun mulla on sukset, niin Tapio saapi kävellä tuota viljelystiä, että se passittaa siihen, että nämä jänikset aina pyrkivät tuon ylöskäsin ja kerran lingata se lähti tästä näin ja se veti pikkuisen tästä ja tuosta meni pellolla 10 metriä ja tuolta mekki. Joo, junakin on kohta tässä. Tuosta perkeleen lähti makkulta ja niin, mutta eihän minä nyt sitä häntä kertoo.
Sinne se painomäkkeen varmaan, kun en minä nyt, että tuli tämän linjan. Minä en nämä jäljet, että on tuoreet. Ja sitten minä näyttänyt, että no perkele, tuossa on summaa. No, se on myöhäistä. Silloin on hyvä suojaväritys. No, ei jaksa aada vilähtää perkele. Häntä meinaa heiluu siihen maaleen. Oha, juu. Tuossahan se oli makkulla. Kyllä nämä on pakolaukka. Aivan tuoreet jäljet. Joo, tuonnossa on mennyt. Ei se kaukana ole tuossa kuuntelee varmaan. Noni, Aaro. Noni, siinä. Aaro, etsi. Noni, siinä. Oho, ne tuoreet jäljet. Tuo kertaa ottaa laiskivuus, ei jaksa. Ei jaksa mennä pitkä läppäsäs. No yllättävän pitkällä nyt en mennä. Aku kaivaisi ja lähti sajaamaan sitä, mutta aku otetaan vasta lauantaina. Joo. Kyllä se lähtee menemään sinne perässä. No antaapa mennä. Miettiminen tuohon sähkölinjalle. Jäädä reiti. Tuu hyvin kelvan. Viime vuoden, tai no niin, viime vuoden vuosikertaa se on syönyt. Aika hyvin se on syönyt. Joo, tää on tässä aikalaista jälkeä ollut. Ja P-sari on perässä, mutta nyppä se tamppaa sitä, kun me hiihän takaisin tuonne se tultu ylhäältä, mutta se sitten kun lähdetään takaisin käsiin, niin saapi mennä eilen. Ja tuossa tulee kohta se kelkan jälki tuossa 50 km päässä. Sitten on muutaman kerran jänis mennyt tuon alas, että se on varmaan makkuulla tuolla ja mennyt syömään siihen. Kelkan jälki seuraa tulee tuossa 40 metriä. Ei kelkan uralta pääse ampumaan, jos tästäkin kato menee tämä. Oho, ei ole paljon hankea tullut vielä tänne. Siinä näkkölava viime yliset jäljet menee tuonnekin. Joo. Joo, tässä on kelkan jälki nyt. Tässä on 10 senttiä lunta. Tää on helppo kävellä ja lumikengillä mennä. Joo, ja tämä mennään varre Laspaasaan asti varmasti. No niin, tästä on. Mulla on parisen 100 metriä. Tuonne on ja siitä on varmaan se 50-70 metriä sitten, niin rajan tien, mikä sinne otti hiihtämässä. Ja peesari. Adolf! Sinne. Onko raskas kävellä? Illalla väsyttää. 4. helmikuuta päästin tämän jänis tästä. Saku nosti sen tuon ylös ja sitten tuon alempaan lähelle. Rautatie alapuolella kävi ja pääsin sitten ampumaan, kun se tuli tänne yläpuolelle. Meni sit siellä mettässä, siellä on vähemmän lunta. Kyllä siellä olet kuulokko verta akkuun, niin siellä olet vähän poikainen. Niin. Siellä on paljon vähemmän lunta tuolla mettässä. Pitää jälkeä kävellä, mutta siinäpä kävelkää. Joo. Paita tässä kastuu. Nyt meillä on rajantien linja tai hiihetty jälkeä. Adolfi ei aivan käynyt siinä, mutta nyt minä annan sen mennä eessä, niin se poljettaa. Aika syvää tässä tullut, että kun ensimmäinen tuisku tulee, niin tämä on ummessa. No niin, mennä. Nyt et olekaan peesari. Vasta olet peesari. Se on 50-50. Peesari koko matkan tuolta. Tiedät, nyt saat mennä ees. Mie peesaan sinua. Älä huoli, meillä melkein pari tuntia, tunti 50 aika tarkoin. Niin me varmaan 2-3 kilometriä pitempään hiihetty, mutta alkaa olemaan Adolfi aika rauhallinen. Tuosta me lähdettiin.
Me mentiin aivan tuonne varmaan 500 metriä tuonne ja nostin sitten tuonne tavallaan selän taakse tuonne rajantien. Tähän pysäkkitielle käytti mun tekkeen piirtä. Mä oon voltanut sitten hyvää passittaa, kun on valmis jälki jos. Ja kun on ollut autossa, niin kämppä on sen näköinen, on lähdetty. No, mutta nythän on lähellä nollaa tuokin.